Tämän päivän videon kuvaan Pakistanissa. Terveisiä täältä. Ja minulla on päälläni täällä tällainen pakistanilaisten naisten asu. Ihmisten ilmoilla sitten pukeutuneena tällaisen perinteiseen asuun, niin toimimme maassa maan tavalla. Mutta se, mitä mä olen huomannut täällä matkalla, on se, että me ihmiset kautta maailman olemme hyvin samanlaisia ja meidän oikeastaan ne perushyvinvoinnin haasteet ovat samanlaisia. Olemmepa syntyneet mihin päin maailmaa tahansa. Eli haasteet esimerkiksi siinä, että osaamme rajata tekemisiämme oikein, töitämme oikein, että yksilö ei uuvuta itseään ja polta itseään loppuun. Se on selkeästi haaste, ihmisyyden haaste kautta maailman. Ja niinpä sitten tänään mä ajattelin puhua jaksamisen rajoista. Ne ovat tällä matkalla tulleet hyvinkin taas kirkkaana itsellä muistiin, kuinka on tärkeää pitää huolta siitä, että kunnioittaa omia jaksamisen rajoja. Ilmanala täällä on lämmin, eli kun Suomen talvesta, pohjoisen Suomen talvesta, missä meillä yöllä pakkasta oli 14 astetta ja päivällä käy vähän plussan puolella, olen tullut tänne plus 40 asteen helteeseen. Pelkästään se on jo kova koetus keholle. On ollut lisäksi täällä on tällä hetkellä Ramadan, eli täällä on paastoaika, jolloin edes me, jotka emme pidä paastoa, emme voi juoda emmekä syödä tuolla ihmisten ilmoilla, että emme loukkaa heitä, jotka paastoavat. Ja näin ollen sitten tämä reissu on ollut erityisen kova koetus sille, että me voidaan juoda autossa, piilossa muiden katseilta, mutta esimerkiksi silloin, kun olemme tuolla kadulla tai ihmisten ilmoilla muuten, niin silloin siellä ei voi laittaa mitään suuhunsa. Ja hiki virtaa välillä, aivan niin kuin olisi saunassa, niin samalla tavalla hiki virtaa. Joten on täytynyt kuunnella omia jaksamisen rajoja. Ja tästä tuli sitten myös mieleen, että mä puhun tänään jaksamisen rajoista ja sitten niiden omien jaksamisen rajojen kunnioittamisesta. Koska toki meillä Suomessakin sitten on tämä ihan sama haaste, mutta erilaisena. Mitkä ovat sinun jaksamisen rajat ja miten sinä pystyt niitä tunnistamaan? Ja mitkä ovat minun jaksamisen rajat ja miten minä pystyn niitä tunnistamaan? Se, miten jokainen meistä voi tunnistaa omia jaksamisen rajojaan, on kuunnella sekä omaa kehoaan että mieltään. Ja siitä, mitä omat tunteet kertovat tai mitä joku kehon kieli kertoo siitä, että miten jaksaa ja voi. Onko pirteä ja hyvä olo vai onko nuuttunut, väsynyt ja jaksamaton olo? Tuntuuko, onko pyöriikö ajatuksessa siten, että en jaksa en millään lähteä enää liikkeelle. Nyt täytyisi vaan saada levätä, mutta sitten vaan pakottaa itsensä liikkeelle. Itse asiassa tämä on hirveän tärkeää tunnistaa, että jos sä tunnet, että sä oot väsynyt ja sä et jaksas millään lähteä liikkeelle, niin sitten mä suosittelen järjestä itsellesi lepoaikaa. Sun keho ja mieli yrittää kertoa, että sä tarvitset vapaata, sä tarvitset tilaa ja aikaa levätä. Ja vaikka sulla ei olisi mahdollista tehdä sitä nyt tänään ja tässä, mutta suunnittele ensi viikon kalenteri sillä tavalla, että se on mahdollista. Jätä sinne aikaa ja tilaa levolle. Ja jos siellä ei ole mahdollista jättää aikaa lepäämiselle, itsensä hoitamiselle ja huoltamiselle, niin ala vähitellen raivaamaan sieltä vapaita välejä. Ja jos sä käytät vaikka kalenteria, niin ala kirjoittaa sinne kalenteriin ihan konkreettisesti, että lepo, vapaa ja että sä pystyt täyttämään sitä millään muulla, äläkä lupaa siihen mitään muuta. Tämä on ollut semmoinen asia, mitä mä oon itse ihan henkilökohtaisesti tehnyt tämän kävelyhaasteen aikana. Ja itse asiassa aikaisemminkin, jos näyttää, että kalenteri täyttyy liikaa, niin mä oon laittanut sinne ihan tyhjää, johon mä en sitten voi laittaa mitään muuta, koska silloin mä muistan, että tämä on tarkoitus olla levolle ja mä en täytä sitä millään muulla. Ja miksi meidän tarvii levätä riittävästi, miksi meidän tarvii kuunnella omaa jaksamista ja kunnioittaa sitä, on se, että jos me ei sitä tehdä,
niin se väsymys, jota me tunnetaan kehossamme, alkaa siirtymään myös mielen tasolle ajan myötä. Ja yksi syy masennukseen on esimerkiksi se, että on väsynyt, on nukkunut huonosti. Ja jos on stressaantunut ja yliväsynyt, niin usein uni myös häiriintyy. Eli nukkuminen menee huonommaksi ja se taas vaikuttaa mielialaa alentavasti. Ja pitkällä juoksulla siitä alkaa kertymään sitten semmoinen univelkataakka, mutta myös sitten helposti mielen mataluus. Eli ihmismieli ei kestä ylenmääräistä väsymystaakkaa, vaan se alkaa sitten näkymään helposti masennuksena tai muina mielenterveyden häiriöinä. Ja sen takia on hyvin tärkeää, että me pidetään ikään kuin me pidetään terve itsekkyys mielessä ja toimitaan sen mukaan. Vain sinä tiedät, mitä sinä jaksat, ja vain sinä voit määrittää sen, mitä sinä teet. Et me Suomessa ollaan niin onnekkaassa asemassa, että me pystytään hyvin pitkälle säätelemään ja päättämään omaa elämäämme tai omasta elämästämme. Käytetään sitä meidän vapautta viisaasti. Sulla on lupa pitää vapaata, sulla on lupa levätä. Ja kun sä alat tekemään sitä, niin sinun kasvaa sisäinen lupa pitää hyvää huolta sinusta. Ja siitä kasvaa myös sellainen tarve. Siitä kasvaa vähitellen myös itsestäänselvyys, että totta kai minä lepään riittävästi, totta kai minä nukun ja kuuntelen sitä omaa vointia, niin mitä minä jaksan ja mitä minä en jaksa. Ja jos joku yrittää silloin kyseenalaistaa sitä, niin se ei oikeastaan enää sitten hetkauta sitä lupaa levätä ja rajata niitä omia tekemisiä. Mutta niin kauan kun se lupa ei ole sisäistynyt vielä, niin sitä lupaa voidaan kyseenalaistaa. Ja se kyseenalaistuu, kun joku sitten yrittää saada sinulle enemmän tehtäviä kuin mitä sä jaksat. Näin toimimalla joskus voi käydä myös niin, että huomaa, että okei, että mä en ole sellaisessa työssä, jossa mä voin tukea mun hyvinvointia tai se tukee minun hyvinvointia. Ja silloin voi myös joutua pohtimaan sitä elämää ja elämänlaatua tai elämisen tyyliä, miten elää. Ja päästään arvokysymyksiin, että mitkä asiat elämässä on tärkeitä. Onko oma hyvinvointi tärkeämpi vai joku taloudellinen resurssi ja mitä se mahdollistaa. Ja silloin päästään oikeastaan kysymään, että okei, mikä on sinun hyvinvoinnin hinta? Minkä hinnan sinä maksat siitä, että sinulla on ulkoiset puitteet kunnossa? Miten sinä maksat sitä hintaa? Nämä on hirveän hyviä asioita kysyä itseltään, pohtia läpi, jotta voit tehdä tietoisia valintoja, että ei vain tule ajautuneeksi läpi elämään sellaista elämää, mitä ei haluakaan elää ja mikä ei tunnu omalta ja hyvältä. Mitä tietoisemmin me tehdään meidän elämän valintoja, sitä paremmin me jokainen voidaan tukea omaa hyvinvointia ja tietoisesti rakentaa sitä, tehdä juurikin niitä valintoja oman hyvinvoinnin eteen. Tällaisia pohdintoja tänään täällä Pakistanissa. Mä toivotan sulle mukavaa päivänjatkoa ja nähdään taas seuraavalla videolla. Hei hei!